varmaankin Pyhän Olavin keskiaikainen kivikirkko kulttuurimaisemineen on saanut tämän tutkimusmatkailijan pysähtymään hetkeksi. Tämä lintu on kattohaikara, kikonia, kikonia. Milloinkaan tämä laji ei ole Suomessa pesinyt. Silti joka vuosi Virosta tulee tutkimusmatkailijoita, nuoria lintuja, tarkastamaan, että josko Suomenlahden pohjoispuolta löytyisi asuinsijoja. Tämäkin lintu tuli vuonna 2012 kahden muun kanssa tarkastamaan paikkoja. Kaksi muuta ovat reissussa jossain muualla ja tämä yksilö jäi löytämälleen paikalle muutamaksi päiväksi. Tätä suurikokoista lintua ei voi mihinkään muuhun lintulajiin sekoittaa. Virossa tämä on hyvin tuttu näky talojen savupiippujen tai sähkötolppien päässä olevilla pesillään. Siinä näkyy vanha kirkko. Ja maisema on samanlaista kuin Virossa. Ja sen innottamana tämäkin yksilö aloitti sammakkojahdin. Joskus takavuosina kerrotaan jonkun kattohaikarapariskunnan yrittäneen pesintää, mutta yritykseksi oli jäänyt. Taisi mennä sammakko tai joku kasvien juurakko.
seuran puute tai kulkurin polte sai tämänkin linnun sitten jättämään paikan.